Kiitos, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän seminaariin ja mukavaa, että teitä on näin paljon täällä paikalla. Suomalainen hyvinvointi ja terveyshän ovat kohentuneet viime vuosina, siitähän ollaan pitkälle yksimielisiä, mutta samaan aikaan me tiedetään, että eriarvoisuus ja hyvinvointierot ovat kasvaneet eri väestöryhmien osalta niin hyvinkin merkittävästi sillä lailla, että Suomi painii sellaisten maiden niin kuin sarjassa siellä, joka ei oikein tee merittiä Suomelle tässä eriarvoisuuden kasvussa. Se on yksi ehkä hälyttävämpiä piirteitä, joka tässä yhteiskunnassa on tällä hetkellä nähtävissä. Lapsista ja nuorista kun puhutaan, niin pitää muistaa, että enimmistöhän voi vallan hyvin. Lapset sairastavat tavallisia sairauksia ja banaalia infektioita ja niitä. Nekin tietysti aiheuttavat kuormitusta niin kuin perheille, mutta että kokonaisuutena lapset ja nuoret voivat hyvin. Mutta sitten toisena puolella pahoinvointi ja syrjäytymisriski on sitten kumuloituneet aika pienelle osalle väestöstä ja se on tietysti erityisen huolestuttavaa. No, viime vuonna tehtiin lastensuojeluilmoitus lähes 64 000 lapsesta. Se on suunnilleen saman verran kuin Uuden Hämeenlinnan kaupungin koko väkimäärä on. Siis 64 000 lapsesta tehtiin lastensuojeluilmoitus. Mutta nyt ihan tuoreiden tietojen mukaan sitten huostassa olleiden lasten määrä kuitenkin vähän väheni verrattuna edelliseen vuoteen. Mehän nähtiin pitkään niin kuin kasvavaa trendiä huostaanotoissa ja nyt näyttää sitten, että se olisi pikkasen tasaantumassa ainakin, kun katsotaan tuota viimeistä tilastodataa, mitä meillä on olemassa. Kodin ulkopuolelle sijoitettuna on ollut yhteensä lähes 18 000 lasta ja nuorta vuoden 2014 aikana. Meillähän on sitten paljon puhuttu viime aikoina siitä, että onko nämä niin kuin kodin ulkopuolelle olevat niin kuin sijoituspaikat oikeita. Kohdentuuko ne ikään kuin sen mukaisesti, että mitä se lapsi tarvitsisi vai kohdentuvatko ne sen mukaisesti, mitä kunnassa, usein pienessäkin kunnassa juuri sillä hetkellä sattuu olemaan tarjolla. Sitten kun tässä on aika monimutkaisia tämmöisiä tilaaja- ja tuottajaviritelmiä ja me tiedetään, että kunnassa olevien lastensuojelutyöntekijöiden sekä määrä että ammatillinen pätevyys on niin kuin vakavasti haastettuna tällä hetkellä, niin on ihan asiallista kysyä, että kun se lapsi kerran johonkin paikkaan laitetaan, niin onko se sitten niin kuin, tuleeko riittävästi valvottua, että se lapsi sitten saa niin kuin pysyvästi oikeanlaista hoitoa. Ja itse kyllä epäilen, että lastensuojelun työntekijöiden niin kuin pulaa pätevistä työntekijöistä ja heidän uupuminen ja se, että heillä on niin paljon lapsia per työntekijä, niin johtaa siihen, että asianmukaisesti sitä valvontaa ei välttämättä pystytä hoitamaan. Lastensuojelun tilastahan on keskusteltu hyvin pitkään. Monia keskustelijoita tässä yhteiskunnassa on ollut, THL yhtenä niistä. Ja viime hallituskaudella käynnistettiin useita viranomaisten toimintaan ja tapahtuman selvittämiseen kohdistuvia prosesseja. Sosiaali- ja terveysministeriö käynnisti selvitysryhmän, niin sanotun kananojan ryhmän, niin kuin sitä puheenjohtajan mukaan kutsuttiin, jossa muun muassa professori Heikki Hiilamo oli jäsenenä. Ja silloin tarkasteltiin, sen ryhmän tehtävänä oli tarkastella lasten, nuorten, lapsiperheiden palvelujen kokonaisuutta ja erityisesti lastensuojelua. Tämä selvitysryhmä totesi, että lasten ja perheiden palvelujen kansallinen johtaminen edellyttää tietopohjan, tutkimuksen, ohjauksen, valvonnan ja kehittämisen vahvistamista sekä toisaalta niiden voimavarojen lisäämistä. Ja sitten eduskunta myönsi tuossa joulun alla vuonna 2013 eräiden kansanedustajien itse asiassa aika aktiivin työskentelyn tuloksena niin sanotun joululahjarahan sosiaali- ja terveysministeriölle lapsiperheiden ennaltaehkäiseviä ja varhaisen tuen palveluiden sekä lastensuojelun kehittämiseen. Ja tämä niin sanottu joululahjaraha ja tämän hankkeen, tämän niin sanotun kananojan ryhmän hankkeen työskentely oli tosiasiassa tämän THL-hankkeen takana. No sitten sattui niin, että samanaikaisesti silloin oli tämä yhden yksittäisen lapsen traaginen kohtalo sitten paljonkin esillä julkisuudessa ja toisaalta oli tietysti sitten hyvä, että asia oli niin kuin selvitelty ikään kuin jo etukäteen, että mitä pitäisi tehdä ja tietenkin tämä sitten osaltaan vauhditti sitä, että päästiin ripeästi sitten eteenpäin.
Terveyden ja hyvinvoinnin laitos sai sitten tehtäväkseen tämän hankkeen toimeenpanon ja pohtimisenkin myös, että mitä pitäisi tehdä vähän tarkemmin. Ja laitos sai hyvinkin merkittävän määrärahan vuosille 2013-2015. Minulla oli mahdollisuus toimia silloin tämän ryhmän puheenjohtajana silloin alkuvaiheessa, ja kuului silloin niin kuin johtamani toimialan tehtäviin, ja ne, jotka hankkeessa työskentelee, tai ainakin osa niistä muistaa, että niin kuin loppuun asti nipotin, oikein voin sanoa, että nipotin oikein kunnolla siitä hankesuunnitelmasta, että se pitää kunnolla operationalisoida, ja harvinaisen monta kertaa palautin sen aina valmistelijoille, ja ei siitä kiitosta kauheasti ylijohtajalle silloin tullut, mutta että kun nähtiin, että hankekokonaisuus on niin kuin hyvin vaikea ja aika abstraktikin, ja tiedettiin, että on isosta rahasta kyse, niin oikeastaan tietoisesti sitten vaadin silloin tältä hankkeelta tosi tarkan suunnitelman, ja nyt ainakin olemme sitten hankkeessa hanneet onnistuneesti läpivietyä, ja tuloksethan sitten tulevat tämän tyyppisissä hankkeissa vasta oikeastaan niin kuin vuosien kuluessa. Mutta tämä on tosiaan hyvin laaja kokonaisuus, ja tuossa niin kuin todettiin, jos se on koostunut kolmesta toimenpidekokonaisuudesta. Ensinnäkin viranomaisten ja muiden ammattilaisten välisen tietojen vaihtoa, salassapitosäädöksiä ja yhteistyötä ohjaavan oppaan rakentamisesta ja siihen liittyvästä verkkopohjaisesta koulutuksesta ja sen koulutuksen valtakunnallisesta pilotoinnista. Meillä on kokemusta siitä, että nämä verkkopohjaiset koulutusmoduulit ja kaiken kaikkiaan oikeastaan kaikki verkkopohjaisena, mitä me teemme, niin niistä tulee aika nopeasti hittituotteita, mutta toisaalta ne vaativat hyvin pitkää kehittämistä. Vammaispalvelujen käsikirjaa kerran laskettiin, kun ne, paljonko se tuli maksamaan, niin arvioitiin, että noin pienen omakotitalon verran tuli sille hinnaksi. Ja samaa luokkaa varmaan tämäkin on suunnilleen tämä niin kuin verkkopalvelukoulutus, jota nyt sitten vielä vähän täydennetään. Eli ne on hyvin niin kuin kalliita tehdä, mutta että toisaalta niitä käytetään yleensä hyvin, hyvin laajasti, ja sillä lailla on varmaan perusteltua tehdä lähtökohtaisesti verkkopohjaisesti. No sitten toisena oli tämä lastensuojelun vaikutusten ja vaikuttavuuden sekä seurannan tehostaminen ja tietopohjan vahvistaminen kehittämällä tilastointia ja tietotuotantoa. Ja tässä oli lähtökohtana se, että näitä perusrekistereitä, olemassa olevia rekistereitä kehitettäisiin pitkälle niin, että niistä saadaan se tieto sitten niin kuin mahdollisimman yksinkertaisesti. Kaiken kaikkiaan ylipäätänsä on pyritty välttämään sitä, että kauhean paljon tehtäisiin erillisrekistereitä ihan poikkeustapauksissa vain. Ja sitten kolmantena toimenpidekokonaisuutena oli ehkäisevän lastensuojelun ja lapsi- ja perhekohtaisen lastensuojelun välisen yhteistyön ja lastensuojeluasiakkuuden selvittäminen ja lastensuojelututkimuksen suunnitelmallisuuden vahvistaminen ja myös lastensuojeluun liittyvän tutkimustyön tukeminen. No tätäkään hanketta, niin kuin mitään niistä hankkeista, mitä THL tekee, niin ei missään tyhjiössä tehdä, emmekä mä niitä suinkaan tee yksin, vaan näissä on aina hyvin iso joukko yhteiskunnan muita toimijoita, kuntien edustajia, joskus jopa asiakasryhmien edustajia, ja tätäkin hanketta niin on nyt sitten myöhemmin vähän sivusta seurannut, mutta käsityksekseni on jäänyt, että tässäkin hankkeessa tämä ulkoisten sidosryhmien vahvuus on nimenomaan ollut se voima, jolle tämä hanke on itse rakentunut, ja sitten myöhemmin eräiden osien toimeenpano myös sitten niin kuin rakentuu, ja se täytyy aina meidän muistaa täällä THL:ssä, ja muistetaankin varmaan aika hyvin, että aika nöyriä meidän pitää olla. Kunnissa ja alueilla tehdään niin kuin valtavan hienoa työtä erittäin suurien niin kuin paineiden alla, ja joskus on vähän niin kuin vaikea miettiä, että mikä on riittävän yksinkertainen, riittävän nopea tuki sinne arjen ammattilaisen avuksi. Esimerkiksi jos me kovin komplekseja malleja kehitellään, niin ne tahtovat jäädä sitten kyllä sinne siihen pinoon. Kerran kysyin yhdeltä kollegalta, kun tein jotakin tämmöistä hoitosuositusselvitystä Kanta-Hämeen alueella, ja sitten kysyin jotakin hoitosuositusta, että onko hän lukenut, se oli joku ihan näitä tuoreita. Hän sanoi, että ei hän ole lukenut, mutta hän tietää ihan tarkkaan, missä se on. Ja mä kysyin, että missä se on, niin sitten hänellä oli semmoinen kauhean korkea pilu, varmaan melkein metrin kokoinen pino siinä työpöydällä. Ja hän sanoi, että tuolla niin kuin alimmassa kolmanneksessa se on jossakin siellä edelleen niin kuin lukematta. Ja sellaista meillä ei niin kuin oikein olisi varaa enää tehdä, että ne jää sinne alimpaan kolmannekseen, vaan pitäisi saada välineitä, jotka tulee heti käyttöön, ja nämä verkkopohjaiset luo tietysti pohjaa sen tyyppiselle. Sitten on tietysti hyvin oleellista ollut tämä rekisterinpitäjien kanssa tehtävä yhteistyö yliopistojen ja muiden tutkimusyhteistyössä,
tekemien ja tietysti sitten palveluiden käyttäjien myös. No samanaikaisesti sitten tämä silloin voimassa ollut kasteohjelma mahdollisti sen, että joitakin hankkeen tuloksia voitiin tämän kasteohjelman niin kuin osa hankkeen turvin viedä sitten jo alustavasti sinne käytäntöön. No sitten on tietysti viisautta tunnustaa ne niin kuin tosiasiat, mitkä on huonosti ja myös ehkä se, että havaitsee sen, että ne mitkä on hyvin. Ja viranomaisten välisessä yhteistyössä ja tietojen vaihdossa lastensuojeluasioissa on ongelmia. Ihan yksiselitteisesti siinä on ongelmia, jotka on vähäistä suurempia. Eli ne on merkittäviä ongelmia. Ja me ollaan oikeastaan ihan vasta alkumetreillä, vaikka me nyt iloitaan siitä, että saadaan hanke onnistuneesti päätökseen, niin tosiasiassa ollaan aika alkumetreillä vasta tässä viranomaisyhteistyön parantamisessa. Ja siihenhän tämä verkkokoulutus sitten pyrkii. Perustietoa on koottu paljon myös kodin ulkopuolelle sijoitettujen tai sijoitusuhan alla oleiden lasten taustasta. Tämähän on ollut yksi selkeä heikkous myös. Ei ole oikein niin kuin tiedetty tavallaan, että mistä nämä lapset tulee, eikä kaikilta osin myöskään, että minne ne menee. Ja nyt on sitten kehitetty kuntien välisiä eroja lastensuojelutoiminnassa selvittävä malli, jotta voitaisiin luokitella näitä huostaanottoja nykyistä paremmin. Tilastointia on kehitetty. Se on ollut meille aika perustyötä täällä, mutta että sekään niin kuin itsestäänselvyys ei ole. Ja siellä on uusia tietosisältöjä pystytty pilotoimaan ja sitä kautta tuomaan sitten apua näihin monimutkaisiin haasteisiin. Hankkeessa on myös valmisteltu laajassa yhteistyössä lasten ja nuorten eriarvoisuuden vähentämiseen ja lastensuojeluun tähtävä tutkimus- ja kehittämisstrategia. Ja samalla lailla niin kuin niiden guidelinesien, eli hoitosuositusten, niin tämänkin pitäisi jotenkin tulla eläväksi elämäksi, eikä jäädä yhdeksi strategiaksi strategioiden joukkoon. Eli se on nyt ollut kommentointikierroksella ja täytyy katsoa sitten, että mitä siellä sitten on tehtävissä, että se saadaan oikeasti käyttöön. On perustettu myös monitieteinen lastensuojelututkimuksen kansallinen asiantuntijatyöryhmä, jota aika pitkään itse asiassa odoteltiin, että semmoinen saatiin, ja siitä oli toiveita, varsinkin Tarja Heino hyvin aktiivisesti sitä toi jo monia vuosia esille, että semmoinen pitäisi saada, ja nyt semmoinen on, ja sitten THL koordinoi. Näistä kaikista osa-alueista tarkemmin tänään kokoavasti voisin nyt todeta, että hankkeessa tehty työ ja eri tutkimusosioiden tulokset kertovat niin kuin karkeasti katsottuna oikeastaan kahdesta ilmiöstä. Toisaalta siitä, miltä suomalaisten lasten eriarvoisuus ja perheiden eriarvoisuus vakavimmillaan näyttää. Ja sehän näyttää vakavalta. Ja vielä ehkä niin, että ei edes aina niin kuin vakavimmillaan se näyttää vakavalta, vaan jossakin muissakin muodoissa se näyttää aika vakavalta. Erityisesti tämä eriarvoisuusaspekti. Sitten se kertoo toisaalta siitä tämä työ, miten toimintakykyinen nykyinen palvelujärjestelmä on tilanteissa, joissa pahoinvoinnin syyt ovat pitkäaikaisia ja ylisukupolvisia ja kytkeytyvät esimerkiksi perheen heikkoon työmarkkina-asemaan ja taloudelliseen eriarvoisuuteen. Eli hanke on paikantanut ongelmia ihan selvästi ja niin sen pitikin. Toisaalta sen piti hakea myös ratkaisuja jo paikannettujen ongelmien niin kuin korjaamiseksi ja sitäkin on pyritty tekemään. Universaalipalveluja ja ehkäiseviä toimintatapoja korostuva palveluideologia on lastensuojelulle erittäin tärkeä, mutta toisaalta lastensuojelun asiakkaana olevien lasten ja perheiden näkökulmasta peruspalveluille pitäisi varata aito mahdollisuus työn kohdentamiseen ja eniten tukea tarvitsevien lasten ja perheiden positiiviseen diskriminointiin. Itse uskon kyllä ensinnäkin siihen, että tämä niin sanottu sote-uudistus tällä hallituskaudella saadaan seuraavaan vaiheeseen, että se lainsäädäntö saadaan tehtyä. Ja sitten uskon kyllä myös siihen, että voimavaroja uudelleen suuntaamalla näitä peruspalveluja kohden, niin me pystymme saamaan tästä nykyisestä järjestelmästä entistä paremman ja sellaisen, että näihin perustason ongelmiin ja erityisesti tähän eriarvoisuusongelmaan pystytään paremmin puuttumaan. Lastensuojelun asiakkaana olevan lasten näkökulmasta palvelujärjestelmää pitäisi ohjata vahvasti ajatus tarpeiden mukaisesta tuesta kaikilla tasoilla peruspalvelusta alkaen ja itse asiassa varsinkin sieltä. No, tämä työ käynnistyi edellisellä hallituskaudella ja nyt tällä hallituskaudella meillä on myös hallitusohjelman yhtenä kärkihankkeena lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma ja siihen työhön myös Terveyden ja hyvinvoinnin laitos pääsee kyllä
osallistumaan ihan budjettivirkatyönä ja sitten ehkä jotenkin muutenkin, että hyvä, että näillä on jatkumoa näiden hallitusten välisillä töillä. Hyvät kuulijat, lopuksi metaforana palvelujen kehittämisen suunnasta mielikuva. Jos luokassa on 20 lasta ja opettaja haluaa, että kaikki luokan lapset näkevät korkealla olevasta ikkunasta avautuvaan maisemaan, pitää jakkarat asetella hienovaraisesti lasten jalkojen alle pituuden mukaan, eikä erikorkuisten jakkaroiden tarpeesta pitää tehdä mitään erityistä numeroa. Koko järjestelmän olisi toimittava siten, että jokainen lapsi tulee kohdatuksi yksilönä ja siten, että suurin osa tuesta annetaan siellä, missä lapsi muutenkin elää ja kasvaa, ja että ne jakkarat asetellaan oikeasti hienovaraisesti myös perheen näkökulmasta. Samalla on varmistettava, että silloin kun erityistä tukea tarvitaan lasten ja perheiden vaikeisiin ja monimutkaisiin tilanteisiin, ammattilaisten palvelujärjestelmän osaaminen ja voimavarat mahdollistavat todellisen, konkreettisen ja vaikuttavan avun tarjoamisen. Itse uskon siihen, että pystymme rakentamaan tätä yhteiskuntaa yhdessä siihen suuntaan. Toivon teille kaikille erittäin antoisaa ja keskustelevaa seminaaripäivää. Kiitos.